Kyllä on taas ihmeellinen tää kevätsää. Onhan se joo. Ajattele, aamulla oli 10 astetta pakkasta ja nyt se on noussut 5 asteeseen. Että mitä? Niin, että pakka on noussut 10 asteesta 5 asteeseen. Siiskö noussut vai? Niin. Oot sä nyt ihan tosissaan? Tietysti ole, miten niin? Niinkö, että sinun mielestä siis pakkene on mukaan noussut 10 asteesta 5 asteeseen, niinkö? Miten niin minun mielestäni noussut? Se on noussut ihan oikeesti. No kun ei ole. Katsopas, kun pakkanen laskee 10 asteesta 5 asteeseen eikä suinkaan nouse sillä erolla vaan. No kuule, varmaan nousee. Tuu vaikka itse katsomaan. Ja sössön. Miten sä voit väittää, että pakkanen nousee, jos se kerran vähenee? No kai mulla on silmät päässä. Kyllä minä tiedän, mikä on ylöspäin ja mikä on alaspäin. Niin mitä sitten? Kuule, oletko sä koskaan nähnyt mittaria? Kuule, katso nyt tätä sormea. No kuule, sitä on melkein pakko katsoa. Nenällä se jopa tunteekin. Kuule, tämä sormi on olevinaan nyt niin kuin semmoinen elohopeapuikko. Sano nyt, idiootti, nouseeko tämä sormi vai eikö tämä nouse? No nenästä päätellen ainakin tuntuu nousevan. No niin, ja niin nousee pakkanenkin. Kun pakkanen vähenee, se nousee 10 asteesta 5 asteeseen. Jos herra ei usko, niin sopii mennä tuonne mittarin ääreen pariksi tunniksi istumaan. Sieltä sen näkee sitten, että nouseeko se pakkanen, mihin päin se nousee ja mihin päin se laskee. Aivan, just niin. Sillä tavalla tietenkin, joo. Näin on mittarin puolella, joo.